Joo, kyllähän se nyt sitten kuitenkin tossa, niin täällä kentässähän se kyllä oli. Kyllähän se vaati hetken muistelua ennen kuin sit on kuitenkin aikaa vierähtänyt, kun tätäkin peliä on tullut hulluna pelattua. Ei kaikki aina muistu ihan niin ekalla kerralla mieleen. Ja missä ne kaikki piilopaikat tässä Forest of Illusionissa on? No näinhän se taas pitikin mennä tää touhu. Korjataan vähän asetuksia. Asemaa tuossa. Noinikkaasti se nyt näkyis vähän paremmin. Joo, sinnehän se sielläkin halus mennä. Se tarvitaan kuitenkin tää tämä iso Mario, että me päästään tuonne. Se oli. Täällähän se oli. Pienellä Mariolla tosissaan niin noita ei pysty, tai Luigilla niin noita ei pysty hajottamaan noita laatikoita. Sitten olisi pitoisen linnu. Olkaas mitä kivaa. Mitä kivaa täällä on. Tässä otetaankin nyt vähän rauhallisemmin, otetaan tuo juoksunappi pois pohjasta. Niin vähän. Vielähän se piti siihenkin osua. Ja tietenkinhän se sinne sitten pojahtaa jontkaan.
nyt se. Nyt ne osas pysyvän laavaörkyt sillä puolella, että nää ei oo meidän kiusanaa turhan takia. Oho. No niin tietenkin, niin tietenkin. Pitäis vaan uskoa, että tallentaa peli, kun on sellainen hetki, että tarvi aina alusta aloittaa joka kenttää pelaa. Oho, nää päätti teleportata siitä läpi. Tuolla oli tuo piikki, mikä tippuu, se näkyy tuossa, kun se on vähän tämmönen eri värinen, niin se on vähän niinku viittaa, vois viitata siihen, että se sieltä tulee. Otetaan tuosta varmuuden välttämiseksi. Ei juuri uteessa, juuri kuten sanoinkin, että ihan varmuuden välttämiseksi. Pysykäähän työt sillä puolella. Otetaan siihenkin tallennus, niin päästään sitten jatkamaan tuosta suoraan. Jos se ei taida mene ihan niinku taas pitäisi. No. Onpas nyt hankalata osua siihen. Sieltä vielä yksi. Noin. Sattu silmille, ettei peloo. Tässä sille linnalle ei tapahtunut mitään. No räjähtihän se sitten kuitenkin maata sen. No taas on yksi Jossin munaa pelastettu. Koopilta pois. Tuo vitoslinna pelattu, mutta katsotaanhan tätä taas sitten seuraava kerran lisää. Tehdään tuohon tallennus ja jatketaan ensi. No, otetaan nyt sitten. Vielä tästä yksi tässä kentässä olikin, joo, se tässä. Tässä ei liikaa saisi aikailla. Nyt menee aika tiukin. Joo, kyllä me jatketaan tästä ensi kerran.